Ja taas kerran erittäin nätti aamu täällä Turussa menossa. Ja tällä kertaa luvassa olisi sitten Helsingin reissua vähän se. Lähdetään katsoa porukalla Street Workoutin SM-kisoja 2021. Onko tää nyt kolmas vai neljäs vuosi jo putkeen, kun menee näitä kisoja katsomaan? Ihan en oo sataa varma, että ketä kaikkea sillä nyt oikein edes kisaa. Mut suunnilleen osaa ainakin tiedän ketä on kisaamassa ja muuta. Mut ei se mitään, se selvii sitten parin tunnin päästä. Ei mitään, kannustusjoukot tulee täältä näin. Lähdetään kattoo, se on moro. Joo, sitten kisojen jälkeen olisi tarkoitus jäädä Helsinkiin vähän jatkomeiningeille, jos siellä semmosia on. Varmasti jotakin pientä. Kattokaa nyt tätä keliä, ai että. Katsotaan mihin tämä seuraava erä pystyy. Mitä sä Tino katot? Vahvasti veikkaan, että jos siellä oli 10 minuutin. Niin... Seurataan livenä CrossFittiin ja mennään kattoo livenä. Ei kun siis niinku paikan päälle, mut niinku oikeesti livenä. Striimiä katsotaan CrossFitissä, mennään livenä seuraa Street Workoutti. Toimii se näinkin. Kyllä. Vielä Janne napataan messiin ja sit on kokoonpano valmis. Let's go. Nyt on Turun jengi saapunut koneellaan Helsinkiin. Gossi Areena on ihan tossa vieressä. Lähdetään kattoo. Morjesta! Morjesta! Let's go! Ali meidän DJ. Bum, bum, bum. Leku. Woo. Kyllä, Rami. Hei kato, go bro bro. Nyt mä menen backstagelle. Täällä tapahtuu kummiin. Marko on meidän tuomari. Sano Veelokille terkkui. Terveisiä ja tästä tulee hyvä kisa. Todellakin. Huikeeta, huikeeta. Hei, morjesta. Terveisiä Veelokille. Noi kunssit, ne on erittäin imitating. Eiku irritating, miten se sanotaan? Silleen niinku uhkaavan suuret tykit. Joo. Alright, hei, tsemppi. Yes, kiitos. Penkku, tsemmi. Tommat läys käyntiin, koht mennään. Yeah. Tossa tuli semmonen koukku, mihin ei voinut olla tarttumatta, eli juontajan nakki napsahti meikäläinen juontamassa tänään. Skaboy. Uhu. Yeah, yleisö mukaan, kannustakaa! It's 44, he's still calling man for a draw. Antakaa pienet sille vielä. Seuraavaksi Benjamin Lundberg. Antakaa.
kesken tota niin rankan freestyle sitten välissä ottaa vähän kleveris vähän lepoa, kun rupes sen verran paljon. Tossahan tulee itsellekin ihan hiki pelkästään katsoessa ja huutaessa. Yleisö, oletteko valmiina? Igor Elfimoon! Toivottamaan lavalle tervetulleeksi seuraava naiskilpailija Jenni Ollila. Mitä tökkäs, että mä olin ainakin ihan fiiliksissä. Oikeeta. Otetaan tänään tavoitteeksi semmonen juttu, että yleisö polttaa yhteensä yhtä paljon kaloreita vähintään kuin kaikki nämä kilpailijat yhteensä. Eikö se? Katso yhteen seuraavan reisin siellä. Enni Rautiolo! Viimeinen naisten kilpailija kohtapuoliin valmiina aloittamaan suorituksensa. Yleisö, valmistaudutaan. Kaikki noustaan seisomaan, otetaan vastaan. No niin, lattiasta ylös. Vähän energiaa, liikettä. No niin, valmistaudutaan vastaan ottamaan. Viimeinen naiskilpailija Oona Kivärä.
monenlaista settiä. Päästiin näkemään vähän vapaamuotoisempaa swengailua. Tosta mä tykkään. Kaikki vähän heti, missä on meininkiä. Meno. Meillähän on kaikessa tänään meno. Mitä meidän yleisö tykkäsi ensimmäisistä eristä? Mä oon samaa mieltä. Onnellahan tosiaan on muutama, varmaan jos toinenkin, tankotanssin mestaruus ja yksi street workoutin MM-mestaruus. Muutama pytinki löytyy. Mitä näitä nyt on? Hienoa settiä, huikeeta settiä oli kyllä. Meidän esiintyjät teki hienoa työtä ensimmäisten erään aikana. Pidetään seuraavaksi taas pikku tauko ja sitten jatketaan. Let's go! Jere, bro, pistone. Boom. Kerro blogille terkkuja. Ciao, badao. Yeah. Toiselta nimeltään löytyy myös somesta Adonis Building ja mitä näitä nyt on. Adonis Building, pistetään linkkiä tulemaan, niin sieltä löytyy, käykää tsekkaa. Raksamies tulee laittaa renkaat kotiin ja opettaa vielä mitä kaikkea niillä tehdään. Lähetään pidemmittä puheitta nauttimaan miesten toisesta erästä ja tästä myrskyn jälkeisestä poutasäästä. Laittakaa aurinkolasit päähän ja aurinkorasvaa niskaa. Seuraavaksi lähdetään kattoo seuraava miesten veto. Eli ensimmäisenä meillä on vuorossa Mikko Laitinen! Penkku on valmis. Onko yleisö valmis? Näettekö mitä kaverin paidassa lukee? Can you even handstand? Toivottavasti nämä kaverit ei unohtanut laittaa aurinkorasvaa, sillä sen verran kuumat paikat meillä oli täällä äsken. Se on semmonen homma, että silloin kun tää mimmi astuu rannalle, niin muut menee taka-alalle seuraamaan vierestä vaan, että mitä nyt tapahtuu oikein. Onko meillä muilla täällä ollenkaan tilaa ottaa aurinkoa? Tämä mimmi valtaa seuraavaksi malan antaa palaa Miraan! Ja yleisö lähti! I got frogs in Atlanta, I got Montana, many killers on the helmets, legacy, Fana, Trump, I ain't seen, Packers, Wu, Danny, Cannonball, Danny, ain't on the match in Atlanta, the chopper go out to be grinding, this nigga pull up your banner, who the killers on the stand, I got frogs in Atlanta, we just go deep in the fantasy, credit cards and the scammers, you hit no dick in the banner, count for digits, say you make your life no money, those killers pull up in the inner baby, CGD, they pull up in the semmonen voimanpesä.
täältä löytyy hauista, joka lähtee. On patatani, sieltä tulee Kenni Ollila, antakaa kuuluu! Myös Sami Nevalaiselle. Kiitos Jere. Kiitos, kiitos. Arvostan. Tossa noin, niin sitten ei ollut tänään vaan siinä kunnossa, että olisi pystynyt skabailemaan, mutta ei se mitään. Kyllä me sut täällä nähdään vieläkin saamassa vaan mitään. Kyllä, ensi vuonna sitten. Eiköhän siirrytä palkintojen jakoon. Kiitos vielä meidän puolesta kaikille. Tässä on ollut useita henkilöitä auttamassa, että kiitos kaikille DJ:t, tuomarit, kaikki ketkä olette ollut järjestäjässä tässä. Tytöt on kuvannut liveä tuolla koko ajan ja viime hetkilläkin saatiin Sami rekrytoitua juontamaan ja niin poispäin. Hyvä, kiitos kaikille, että olitte messissä. Aloitetaan miehistä. Meillä tällä kertaa viidenneksi sijoittui Aleksi Lintunen. Aleksi. Okei, miehistä neljänneksi. Tässä tiukassa, hurjassa taistelussa
läpi myrskyjen ja sademetsien meillä tänään sijoittui Egor Elfimo! Avaa kaikki ja otetaan sit yhteistyössä. Kyllä, huikeeta, huikeeta. Kuka on tänään ansainnut kolmannen sijan meidän miesten SM-kilpailuissa? Dun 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 dun. Kolmas sija menee Street Workout SM 2021 Benjamin Umpen! Benkku ja Leku on tosiaan TV:stä tuttu ja jos joku talentti on kattellut tässä vähän viime aikoina. Kyllä. Alright. Toiseksi meillä tässä erittäin jännittävässä taistelussa näiden huikeitten ja vahvojen ja taitavien miesten kesken. Toinen sija menee... Mikko Laitinen! Ja tässä kohtaa ei varmaan ole vaikea enää arvata. Mira teki tänään kaikista kovimmat temppusat tuossa skabojen välissä tai skabojen jälkeen, mutta... Temmaki! Kolmos sija tänä vuonna. Kolmannen sijaan saa... Jenni Ollila! Nyt on päivän jännittävin osuus ehdottomasti edessä. 50-50. Miten meidän käy? Miten meidän käy? Toinen sija menee tänä vuonna. Rummuttakaa! Jep! Enni Rantiala! Ja sitten meidän maailmanmestari otti sitten yhden Suomen mestaruudenkin tästä. Mä leikkaan sua nyt! Erittäin kova suoritus! Huikeeta, huikeeta. Arvon yleisö, antakaa iso käsi meidän naisille! Kun mä huudan street, te huudatte workout! Yes! Street! Workout! Street! Workout! Street! Workout! Go! Huikeeta, huikeeta, huikeeta. Siihen on hyvä päättää tältä erää skabailut. Kiitoksia kisaajille, kiitoksia katsojille myös sillä ruudun toisella puolella.
ensi vuonna mennään entistä kovempaa. Seuraavaksi sitten luvassa kaiken maailman jatkojamittelua ja jammailua. Sitten mennään syömään ja kahville ja sitten ehkä illalla uimaan ja muuta vastaavaa ja pidetään hauskaa. Kyllä. Siellä flexailla Tatu Hauikset vie puolet tosta palkintopallista. Kyllä, kyllä. Ei mitään, nähdään illemmalla. Se on moro. No niin, sitten on kaikkien morottelujen jälkeen vihdoin viimein päästy lähteen syömään. Aamupalan voimilla mennään taas, kello on nyt jotain kolmen tienoilta. Sitten pikkupäivä paasta taas näin. Ja Jere, mihin me mennään syömään? Ensimmäinen paikka, mikä löytyy. Katsotaan, mitä me löydetään. Ei tiedä vielä. Joo. Mennään sinne, minne nenä vie. Kyllä, kyllä. Ruokaan assuu ja sitten vähän palautumaan hetkessä ja sitten illanviettoon. Mitään kenkiä, kun vetää släpärit jalkaa. Tosta noin vaan. Noin. Selvä. Ensimmäinen erä alkaa nyt. Nyt on myös sun pohjaton kai ollut. Kyllä. Sitten toinen erä lähtee käyntiin. Lähdetään kumoamaan. Tässä tätä susia jonkun verran on. Nyt lähdetään kumoamaan vähän susia. Sitten vielä jälkkärin päälle jätskit ja kahvit ja kaikki. Jaha, sitten kolmannen erän aika. Pikkusen tuhti annos oli tossa noin, tai noin pari edellistä annosta. Kahvia odotellis vielä vähän jätskiä, nassuja ja muffinsia. Näillä sit varmaan jaksaa loppuilla. Ehkä. Vahva ehkä. Täytyy vetää kunnon ruokakoomat tossa välissä kyllä. Ja sitten tämän sapuskan paras osuus. Kolmas vai neljäs erä? Kahvi. Tää on hyvä, että tää Jere ilmastoitu auto vai mitä? Ilmastointi täysillä, eli ikkunat auki. Just näin. 5/5. Jep, jep, joo. Tosiaan. Sit lähtee seuraavaksi vähän kisan jälkeistä meininkiä. Mennään Beachille. After workout beachille ja piknikille ja jotain jätskiä vetäis, niin. Sitten aikaisin himaa ja nukkumaan ja näin, niin siinähän sitten aika hyvä lääni on. Toki en sitä koskaan tiedä minne sitä eksyy. Joo, mutta katsellaan, nautitaan illasta ja kelistä. Se on hyvä, aina kun mä kattelin jotain tommosia tankoja tai muita tommosia noin, niin... Juu. Jere tuntee mut jo sen verran hyvin, että aina kun kattelee johonkin ylöspäin tai johonkin sivulle tai jotain, niin Sami ei mene tekemään sinne käsillä seisontaa tai... Tuolta saisi hyvää kuvaa, mutta henki voi mennä myös. Joo, eikä se ei ole sen arvosta kuitenkaan. Joo. Ihan siisti mesto tää kivistökin kyllä. Meikähän turistina täällä. Ääni on lähtenyt ihan hyvin. Mulla on tämmönen seksikäs viskipassa ääni. Kyllä, nyt alkaa olla sellainen juontaja ääni. Kyllä, kyllä. Come on. Jere, tuu nopee, niin kerkeet messiä. Hyvä tälleen, että monesti just... No niin, nyt on turistit lähtenyt Helsinkiin. Ollaan ytimessä. Aikas huikee ilta-aurinko täällä Helsingissä. Kyllä nautiskelee. Ja katuu musiikkia, ei oo kuullut pitkään aikaa. Minkäs paino sinä se? No, joo. Sellaista. Ei oo yhtään hauskaa.
skeed. Joo, ja se menneet he tiskille ja lyöny siihen jo kahta. 130. Se on mun ruokaa. Tomppa, kerro terkkuja Veilokille. What's up, peeps? Follow and subscribe. Niin justiin, just näin. And like the video. Alright, alright. Ilta menee näis merkeissä luultavimmin. Kattellaan, mitä tapahtuu sit, kun aurinko laskee. Kiitoksia Suomen Street Workout ry, kun järjesti kisat meille. Ja tota, kiitos, kun pääs juontamaan. Ja kiitos Tomppa, pist tohon. Ja kiitos Jere, kun sai tulla taas kylään. Alright. Nyt loppuilta nautiskellaan. Let's go, let's go. Keep it, keep it, keep it, hold it. Let's go. Woohoo! Jere, me vetään planche. Meniskö? Anna mennä. Mä oon tehnyt vaikka vähän tässä viime aikoina. No kyllä, nyt yks planche aina lähtee. Let's go, Jere. Suomen mestari! Wow, wow! Olipaha melkoinen ilta eilen. Ihan huippumeno. Keiran rannassa oli paljon porukkaa ja tota, musiikki soi ja pidettiin hauskaa ja vietettiin oikein rentua ilta. Ja tota, kiitos Jere hyvästä safkasta ja aamukahvasta ynnä muusta. Ja tota, vielä on vähän ääni käheenä eilisistä juontohommista, mutta kyllä kai tää tässä pikkuhiljaa rupee taas palautumaan ja oli huippureissu taas kerran. Meikä tykkää näitä lisää. Kiva nähdä ihmisiä, kiva vaihtaa välillä vähän maisemaa ja muutenkin niinku kiva reenata porukassa. Jengi tekee uusia temppuja, Mira ja Jonsku esimerkiksi. Onnea teillekin ja niinku tommosta kaikkea meininkiä, menoa ja meininkiä on niinku kaivannut, että lisää näitä, kiitos. Seuraavaa street workout leiriä odotellessa vai mitä? Kyllä, todellakin. Kyllä, esimerkkinä se niinku, että yhtenä esimerkkinä mitä odotellaan kovasti. Ja joo, eipä siinä mitään sen pidemmittä puheitta. Moi. Joo, kyllä. Vähän V-logia. Kyllä. Joo. Aina pikku V-logit. Vähän joka väliin voi vähän kuvailla jotakin. Ei mitään. Sen pidemmittä puheitta. Kiitoksia ja nähdään sitten taas seuraavan videon parissa. Se on moro.